Mä jotenkin ihan kyllästynyt itteeni. Musta tuntuu, että mä en ole elänyt. Mulla on toi sama. Tarvitsä apua? En! Muista, sä oot sä. Sä oot Tommi. Mä oon koko ajan tässä. Sun mukana. Pus! Ootteko te niinku pariskunta? Ei. Ei. Ei olla. Eli ootteko sä sit näiden omaishoitajan? No, tavallaan.